No niin, oikein hyvää iltaa. Tämän savee niinku finaalijakson pari, eli tänne on niinku treffit luvassa. Nyt se on luvattu. Ja testattu viime jaksossa se toimii. Nyt sitten treffeille ja savee purkkiin. Mä talvi winterkaari paska päättyy sitten, tai ei ne oo paska, mutta kuitenkin päättyy sitten tähän tältä niinku talveltaa. Mutta joo, otetaan hajosiko tuohon, koska sillä pitänyt mennä tuonne kylälle. Elä pompinuin pahasti. Elä, ei vitsi. On mutta tullut pelin päivityskin tähän niinku nimittäin. Pitkästä aikaa taas. Mutta on niin pieni, että kehtääkö tässä mainita. Oli tullut 3 uutta juttua. Tai no, ei nekään mitään uutta ollut kyllä. Eli oli joku niinku... Se ensimmäistä muista jotenkin liittyy siihen Diatsonen hommaan. Eli oikeastaan millä tavalla mihinkään, mutta niinku tuo toinen mikä niinku... Mikä muistan, niin oli tuo Turon niinku aloitusbuff, niin on nykyään niinku randomisoitu. Sehän lähti ennen sitä hiekkamalta, niin lähti ajamaan niinku lataas uuden peli aina. Tuli aina peliin, niin Turossa maanteessa spavnasan sieltä hiekkamalta sitten liikkeelle. Niin nyt se on olevina sitten randomisoitu se hommeli. Joka on muuten mielenkiintoinen homma kyllä. Koska jos vaikka ottaa Turoa kylälle, haluaa sitä kyydin, niin se saattaa olla nopeammin sit kuin ennen. Se voi olla siis spafnaa vaikka korjaamolle. Mä en tiedä spafnaa, mutta se on vaikka se syntyy korjaamolle ja tulee nopeammin kylälle. Se on niinku hyvä puoli periaatteessa. Ja sitten oli toinen niinku myös tullut spafni korjaus, eli tuo... Oli missä just tämä NPC, että täällä ajetaan maantielle. Niin ne kyllä on se sama aloituspaikka. Eli kun luodat peliin, lähdet vaikka kylältä ajamaan kotiin, niin aina tulee samat aloitut samassa kohdassa vastaan tyyliin, niin... Nyt niitä on vissiin randomisoitu, just näitä paskoja. Nytkin tuli tuo kaljarekka tulee esimerkiksi vasta nyt tuolta. Eikä onko tuo kaljarekka? Eikö tuo se saappikuski, mikä karavaana oli hullu perkele ja jäänä päälle? Joo. Mutta katsotaan, mitä sen tullista treffihommasta. Ja nyt pitää muistaa autolla, että se yksi vahvistimen tai se kaiuttimen johto siihen vahvarin kiinni, se toimii se yksi kaiuti sitten. Tai mikä olikas se välikappale, se johto siinä. Ei muuten sitten ei pitäisi olla mitään, mistä suski valittaa. On sitten semmosia, että otan tästä niinku täältä tämä Needs Off. Noin. Oi vittu, tuli auto! Ei, miten tällä ei niinku näe mitään helvettiä? Tuo ikkuna on jäässä, mä en niinku harmaata autoja enää ollenkaan. Sä katsoit, että on niinku suora tie, että ei tule ketään, mutta se tulikin auto sitten oikeesti. Vähän jopa niinku härski tuo. Siinä tuo niinku tavallaan sulautui tuohon joukkoon. Sitä ei nähnyt ollenkaan. Hyvä, että ei niinku ainut päälle. Tai että hyvä, että se ei lähtenyt väistämään toiselle, kai olisi tullut muuten nokkakolaari. Nyt ihan rauhassa oikeesti. Nyt ei saa niinku mitään kustannut. Niin lähellä olla, että ollaan kylällä. Kellokin lähenee 3:00. Sovit, että refit on 3:00. Se tulee siihen kodin eteen oottelemaan meikäläistä. Ja sit sovittiin se, että se rupee valittamaan jostain, niin mä hakkasen paskaksi. Pistän niinku... Suskin pistän niinku solmuun siihen. Tein semmosen origamin teen siitä, taittelee. Tosi tosiaan nyt tämä päättyy, mä en tiedä mitä mä sitten huomenna nauhoitaisin. Se on ihan kysymys mennä kenelleen. Ei niinku ole mitään peliä mitään pelata. Mä olen välillä onkatellut jotain josta ostas, mutta ei tullut mitään niinku semmoista kunnon hommelia vasta, että kehtaisin ostaa. Noin. Nyt sitten. Kaikkia jännittää. Minua ei yhtään, koska mä tiedän, että suski on kylällä, nyt se on pakko olla tällä, koska se viimeksi oli. Nyt se on tullut kaupan eteen vaan, okei. Se on viimeksi tulla kotona. Noniin. Musiikkikin on niinku 5/5 suoraan. Kuka puskaa siin uhkaiseen suskin kanssa tämä biisi, niin kertooko meidän suskin kanssa treffeillä on sitten. Uhkaistaan vähän kukka puskaa. Näin. Eikä ole mitään ruusuja tällä kertaa, jos sitä luulette. Eli kun se pitää ottaa täältä tämä Viringmessin paska. Niin saahan tuo yksi ylimmäinen, mikä puuttuva jotta saan kiinni. Nyt kun mä kuolen tähän, niin mä heitän niinku tuo
seinään tuo paska. En kuollut hyvää. Hei, miksi täällä on poveri taas? Hääh? Mä otan poverikin laittoon, vai oliko se viimeksi, eikö hetkinen? Mä vissiin silloin seivannut sitä, kun mä laitoin ton poverin siihen. Niin onneksi mä laittoin niinku varmuuden vuoksi tuon toisen kivellä sitten. Muuten olisi tullut taas niinku saman tien huuto, että ei mene läpi. Nyt pitäisi olla kaikki oikeasti kunnossa. Meillä on kaljaa, sä voit sammuttaa, suskille on kaljaa. Ei oo äijä paskane. Täällä on vähän varaa kaljaa. Kio, eikö vaan treffele? Nyt vaan on riski, että auto ei toimi kunnolla, koska meillä on kytkintä vähän niinku huono. Mutta sen pitäisi kyllä riittää sen verran. Ei tää tarvitse auto huudattaa kuitenkaan. No niin, tulihan kyytiin patukka sieltä. No niin, päivää päivää. Älä sata konehuoneen yli kävele. No niin, nyt jos valittaa, niin sitten käy huolesti sulle. Sitten tosi huolesti käy sulle. Myötkin teillä itkua siitä. Ei tää valittaa, tuo on muuten hyvää. Tämä auto, niin kuin kuulette. Ja näette, ei, ei hyvälle kuulosta tämä auto. Sitten jos odottaa vähän kaasua liikaa, niin käy sille, että ei lähde auto liikkeelle ollenkaan, kun se kytkin luissuu. Hoho, pikkusen luissuu tällä melkein ja muutenkin, joo. Niin, mulla on tässä talvirenkaat. Tai niinku kesänäkin tässä talvella, niin täällä on pikkusen mitä liukasta. Tai vähän niinku tie niinku näette jäässä. Mutta varovasti no ajetaan se perinteinen lenkki, se laitetaan tästä korjaamalla sitä kautta siihen. Mikä onkaan se tanssille vai? Nyt tässä ei kuulette. Joko toinen kytkin tästä talouksesta liukasta. Mä en ole varma kumpi koto nyt on. Mutta tosi paljon tässä luistaa joku. Se voi olla tuo liukkauskin, en sitä tiedä. Mutta voi olla myös kytkinkin, että se oikeasti rikki. Joo, täällä on pikkusen liukasta oikeesti, niin kuin näette. Mä en tiedä, mitä mä nyt tässä teen, kun mä oikeesti pääsen liikkeelle. Meidän pitää äkkiä lähteä kylistä pois ja laittaa tuon auton takaisin tuon tielle. Ja mä pääsen autosta tässä pois. Hienoa. Mutta tässä on oikeesti niin tavallaan kiire. Nyt on paha tilanne. Noin. Tuskin niinku tietysti se suuttuu tosi nopeasti, kun mä en oo kyylissä. Elää vittu! Elää tulee vittu! Ei jumalauta, mikä norsu tuli! Veti sen suskin sitten yli. Ei jumalauta! ei nyt niinku naurata yhtä, mutta naurattaa silti, koska tuohon suskin kohtalo niinku naurattaa. Mutta auton kohtalo ei haittaa. Se lähti vielä karkuun oikein, se veti yli ja lähti karkuun. Hei vittu, mikä juntti. Ja mitä mä oon nyt tehnyt, vitsin pylly? Hei vittu, mikä juntti. Tuli tällä auto käyntiin ja sä olet selvästi kylissä, että suski ei suutu. Koska vielä on kyllä treffit edelleen elossa. Jos vaan auto toimii. Ja otetaan nyt skaljat kyyttiin. Ei jumalauta vittu. Ei vittu, mä oon todellista. Joku veti meidän kylkeen täysin. Ei oo treffit enää elossa sitten. Tuossa kehtasinkin kehua, että vielä on elossa kaikki, jos auto lähtee käyntiin, niin... Tuossa hän kuvassa, että joku on ajanut meidän MPC-meen yliajanut. Joo. Nyt tämä sinetöi tuolla treffikohtaloista lopullisesti, että sitä ei tulla tekemään ikinä enää. Koska nyt auto on ihan tuusan uskana ja suski on edelleen kadonnut. Tai no ei se edelleen ole kadonnut, vaan se on kadonnut uudestaan. Vai onko nyt tapahtumat ketjua niin mitenkään enää toistaa? Miten niin kuin, sun niin paljon sattumia oikeesti? Miten mä ekaan niin kuin ajoin sen ojaan sen autokseen, oli niin liukasta. Ei se voi oikeastaan tehdä mitään, kun oli liukasta. Se on tosi vaikea sitä autoa niin hallita, kun on niin, ihan niin kuin peliässä kaikki tuolla. Niin sitten mä spillasin sen niin näitä, ja sitten se oli pakko se auto nostaa sitä ojasta pois, koska ei voi treffejä jätkää sinne, eli mä pääsen ojasta pois. Niin tulee vielä pussia vettä se yli. Kaikki kunnossa. Näyttä selvittiin. Säikäyksellä kaikki onkin paskana yhtäkkiä. Toivon mukaan suski kuoli myös sitten. Minä ainakin itse selvisin hengissä näköjään. Sain tuota kirkolta uuden elämän näköjään.
Mutta auto nyt on niinku täällä. Katsotaanpa nyt lähteekö se käyntiin. Vieläkin tavallaan olisi niinku se chanssi, että mä laitan tuo... No pelit kiinni treffeille, mutta ei paljon niin paljon kiinnosta. Asiakin paskana senkin jos sais kyllä nopeasti, mutta... Mä sanon pitkään, että mä, niin kauan mä pelaan tämän, että mä saan tämän suskin niin läpi. Homman. Että niin, se on luvattu, mikä on luvattu, mutta nyt mä oon jo 2 viikkoa tätä niin säätänyt ja... Nyt kun oltiin niinku... Päästiin treffeilemaan mitään, sit ei voinut tulla liukalle yhtään mitään, että auto lähti käsistä, ei sille voi mitään. Nyt ei sitten rupea enää aloittamaan alusta mitään. Tavallaan nyt menee finaalista tuokin, että tuo oli niin hauska tuo yhteen... Hauska, että se on sattuminen keitty, mitä tapahtui äsken. Tavallaan siihenkin voi niinku tyytyväisenä lopettaa. Hyvä vaan, että ei niinku päästy treffeille. Tai niinku ei päästy loppuun, se sanotaanko näin. Kato, terve, terve. Joo, kyllä. Kuolin perkele ja synny uudestaan kirkon pihalle. Näin, terve. Mitä sulle kuuluu nykyään? Valittaa throw strength. 118. Jos mä saan nyt pois tosta. Mitä helvettiä? No tuolta, no niin. Onko muuten nyt sulla viimeisiä sanoja, hei? Ei ollut, se lähti sinne. Katsotaan, minne se lentää muuten. Ihan vaan huvi, voiko tuonne lentillä kyllä vapista ulos? No okei, sitten ja niin on seuraava. Tämän normaali tapansa tuotaan kaikki, tämä voi olla seuraava. Kaikki pistetään paskaksi. Yhtä pitäen oli hyvä, tämä salvisen väli oli tosi hyvää. Tässä niinku teki hyvän tuon niinku... Mulla on 2 talvimodia, mitkä on niinku tosi hyvin hiottu loppuun asti. Että on tämä kylmyys täällä pimeys, kaikki tynnyrisaunut ja kaikki mitä pelissä normaalisti ei oo. Mitä valoin, että mä tekin sitä savesta tosi niinku tämmösen uuden tuntuseen. Niinku aloitettiin joulukuussa. Tää oli tavallaan joku eri peli kokonaan. No joo, haista kuule pitkä paska sinäkin. Noin. Sinä myös, hei hei. Mä ens peli kaatua, kun tökkäs. Mitä tämä nyt lakittaa? Nyt kahtokaa. 200 freimiä. Joo. Vissiin tuo auto heittäminen pikkusen särkittää peliä. Katsotaanpa nyt, kun painetaan tätä cars. Satsuma. Ei mä teleportsin takaisin tänne. Okei, mä teen virheen. Nyt lakittaa niin paljon, että... Lentää varmaan tämän pois tää kylältä. Mutta nyt tämä oli tämä finaali sitten. Ja tosissaan en tiedä yhtään mitä tulee tämän jälkeen tapahtumaan. Tavallaan nyt takki on nyt tyhjä tässä, ei ole mitään peliä mitä pelata. No motia on kyllä nauhoittaa, mutta ei ole sitten mitään mitä nauhoittaa. Että tämmöstä. Tämä meni ihan sekaisin tämä peli, mitä tässä tain kävi oikeesti? Joo. Se on kotonakin sama freimimäärä. On. Tämä niin kuin hajosi tavallaan tämä koko peli. Mä etin nuo autot. Mutta joo, kiitoksia kaikille ja... Pyydän myös sori siitä, jos joku suuttui tämän suskia sanon maaliin, mutta mä odotin kuitenkin 2 viikkoa tässä. Ei tavallaan 10 videotyyliä ja niistä oli puolet aika turhia jo loppupeleissä. Että näin. Saatiin painakin naurut, kun tuo suski saa ansiosa mukaan. Että näin. Kiitoksia kaikille ja nyt tämä Wintercari ja unholaa sitten ensi talvena uudestaan. Ellei ole tullut oikeasti Wintercari-peli, mutta pessimisti ei pety, niin palataan ensi vuonna taas tämän kanssa sitten, tai tuossa joulukuussa. Eli kiitoksia, ciao ciao! Ai että kun on hyvä.